ketjun laidalta. Sitten Siikonen kääntää maalin eteen! Ja Saipa tasoittaa Juuso Heikkilä 1-1, 3.37 pelaamatta. Hyvin on kalpat tuolta painajalta tullut, mutta nyt nähdään tää vastahyökkäys siitä. Nopea taas pystysyöttö ja sen jälkeen maalia kohti ja oli paikkeelta hieno ohjaus tonne takakulmaan. Siikonen, joka on erittäin hyvä ollut playoffissa, odottaa ton tilanteen rystyllä, tykkää noista pikkulätyistä sinne niin ja Heikkilä sinne mailan kanssa ja Saipa tasolla. Niin Saipan näköinen maali kuin olla voi. Joo, ja vähän niinku etäisyydet tuo hyökkäyksi kasvaa, ei pääse niinku syöttelemään pelaa sitä päätypeliä eikä pääse oikein yhdessä karvailemaan. Et siellä vähän joutunut tässä edessä paljon puolustaa, niin ei erittäin ehkä niin paljon tuo hyökkäyspelissä. Mut sitten toi kääntö tosta on nopea kääntö ja saa sieltä tommosen puolittaisen 2-1 ja Heikkilä voittaa oman kiekottoman 1-1 ja sen mailla pitkälle maalille ja sieltä Salomäki kaattaa uuden Saipa tasolla. Juuso Heikkilä, onneksi olkoon hienosta maalista. Kerro vähän siitä maalista. Kiitti. Hyvä ristipistön taisi Keke heittää Siikoselle ja puristi takatolppaa kohti ja saattoi ne tuppamaan tolpan kautta. No hei, se puristus on ollut koko playoffit sulta ja teidän ketjulta oikeastaan ihan huikeeta. Niin mistä tommonen playoff-jutku teidän ketjulta sun osalta? No ei. Me katsotaan pelata näitä äijien kanssa semmoista divarihokia. Muitten divareijien kanssa. Siinä on selkeät sävelet kaikilla. Painetaan vaan hommia, niin se on aika helppoa sillä. Divarihoki toimii erinomaisesti tällä hetkellä. Hei, aina pitää parantaa, niin mitä teidän tulee parantaa vielä kolmanteen erään? No ehdottomasti pitää pysyä kiekossa paremmin hyökkäysalueella ja ei saa vaan menetellä tässä sinisellä kiekkoa. Niistä kaveri kääntää aika hyvin. Kiitos, tsemppiä kolmanteen. Kiitos. Kiitos. Toisessa oli vähän telineissä tässä toisen erän itse asiassa ensimmäiset 15 minuuttia, niin sieltä se itsensä vaan kampesi ja hetkeen kuka Juuso Heikkilä, joka on ollut ihan huikea tässä pudotuspeli kevään aikana tekemään. Joo, Saipa tämmöisilläkin hetkillä, vaikka he on ollut vaikeuksissa, näitä ei kauhean paljon ollut kieltämättä näin pitkiä vaikeuksia, niin ei se tarvitse sen nopea pystyyn lähdön yhden ja pitkät syötöt ja verkkovinku. Niin ja tää on mun mielestä tyypillistä Saipaa, että hirveästi tässä erästä nähnyt, että hyökkäät lähtee tosiaan jopa vähän karkuun. Sitten tossa pakki löysi todella hyvin sinne ristiin se. Ja yhtäkkiä 2-1 kiekoton pelaaja voittaa tossa sen oman 1-1, että pääsee siihen saa mailan väliin ja niin kuin erittäin Saipa-tyyppinen maali, jos niin voidaan sanoa. Saipa-tyyppinen pelaaja, että se oli Harri Ahon näitä tunsi Oulusta ja sanoi, että kiinnostaisiko saada mahdollisuus. Ja sitten nämä pojat käyttää tai ei käytä ja hän on totaalisesti käyttänyt hyväksi. Ja on ollut erittäin tärkeä, parantunut vaan kauden edetessä ja selvästi pelaaja joka päivä nauttii siitä, että saa olla liigajoukkueen mukana. Niin onhan tää just mietitään neloskenttää, on aina huimia jätkiä. Lidrup esimerkiksi runkosarjasta on 15 pistettä, nyt on 10 pistettä. Ja voidaan sanoa, että on kevään pelaaja, että kyllä pelaa todella hienosti tää Saipan neloskenttä. Tänäänkin, vaikka ei ole ehkä niin hyvä ollut kuin oli vaikka Lokkoa vastaan. Niin, koska varsinkin tässä toisessa erässä tuo Saipan laukaisuprosentti on varmaan aika huikea, nimittäin meni sitten vielä johtoon 2-1 Antti Kalaputamaan. Kyllä, että siitä tulee. Uudestaan Heikkilän heittoon, Juuso Heikkilä, joka on tässä nyt mukavassa 4 ottelupisteputkessa. Tehoilla 3+1 ja Saipan rumpu tulee maaliin! Juuso Heikkilä rakentaa melkoista tarinaa! 3-1! Joo, siinä Kalekki käy vähän tuomarinkin muistuttaa sinne jalkoihin missä Kalekki oli saanut se kiekko haltuun. Selkeä Saipa taas irtokiekkoon ja maalille toimituksia. Se vähän poukki sitä Kalapelaa. Tässä tää oli Kanikilla halussa toi kiekko. Siihen vähän päätuomari joutuu eteen, ei voi mitään, niin tulee, ne on siellä pelissä mukana. Sen jälkeen kyllä tässä niin kuin Kaupan pelaaksi vähän törkii ton kiekon itse tohon Heikkilä tänne takatolpalle. Tässä taas maalia kohti niin kuin Saipa tunnetusti. Mut siinä sit osuu vähän Heikkilä luistelu tossa vähän niin kuin ruotsalaisena ja Luisa Wester oli mailla edessä ja sen jälkeen tulee siihen. Kun tarjotti meille, niin ei voi kun pistää sisään tosta. Mennään salakertaan samalla sinne ytimeen. No niin, tossa kun tuli tuo maali, niin Kalpa päävalmentaja Karjalainen hyppäsi tosta
pelaajien takatoon, pelaajien edes kävi kaikki pelaajat läpi ja sanoi, että nyt eteenpäin, eteenpäin. Ja selkeästi hän halusi reagoida nyt tähän maalille ja muutenkin Kurikautta lähtenyt hakemaan. Ja Juuso Heikkilä tulee! Ja hattutemppu! Hattutemppu Juuso Heikkilä ensimmäiseen finaaliin! 4-1 Saipalle! Ja tosta yhdellä Heikkilä painoi siinä lukkosarjassa ja silloin oli maskia. Nyt ei tarvi, nyt on niin kuuma toi lapa, että nyt ei tarvi edes maskia sinne, vaan ihan yläpesää tosta noin. On tilaa, on aikaa. Ja kukaan ei tuu vastaan. Tossa pitäis kumminkin jonkinnäköinen vastaanmeno olla. Tehdä se paine, nyt pääsee oikeesti niin asettelee. Vetää liikkuvat taakse ja on tarkka. Morjens ylähyllyllä pöhisee niin, että surina kuuluu Lappeenrantaan asti. Ja mihin paikkaan teet liigaurasi ensimmäisen hattutempun? No totta kai teet sen finaalisarjan ensimmäiseen otteluun. Ja myssyä on Niiralan montun jäällä ja no pikku lipasu siihen. Joo, ja tuossa on toi Saipan itsellä tuossa pienoiskoossa kyllä, että kyllä Heikkilä saa paikan, niin laittaa lippua pussiin. On kyllä melkoinen tarina tällä Haapaveden urheilijoiden kasvatilla, joka on raivannut kiekkotietään Kärppien ja Lahden pelikassin kautta siihen pisteeseen, että nyt on tehnyt lopullisen läpimurtonsa liigapelaajaksi minkälaisen kierroksen kautta. Hakullinen ensimmäisen finaaliottelun Saipa johtaa 4-1 ja nyt pistetään sitten runkosarjan 3. Kalpa puntariin. Kauppatorilla otetaan vielä hillitysti tässä vaiheessa, koska tiedetään, että 4 voittoa tarvitaan, mutta se ensimmäinen ryöstö tulee Kari Piiroisen lisäksi. Yksi sankari poistuu tuosta jäältä, Juuso Heikkilä. Tähän ensimmäiseen otteluun hattutemppu 3 maalia ja 6-2 siis Saipalle ensimmäisen finaalin loppunumerot. Aivan tuolta pikaa päästään tuonne jään pintaan. Sieltä Sim Liivik ottaa ensimmäiset tunnelmat tämän ottelun ykkössankarilta. Juuso Heikkilä, laitoit silloin ekan ja tulit haastatteluun, sanoit, että divariäijät painaa menee, niin tänään divariäijä oli supertähti tässä ekas finaalissa, hätrikki siihen, tulosruutu maaleja, miltä tuntuu No, ihan hyvät fiilikset on kyllä tällä hetkellä, mutta tuominen tulee nopeasti, sanotaanko näin. Se tulee nopeasti, tästä voi hetken nauttia, mutta käy vielä vähän läpi tota peliä, että selvät on numerot, mutta tuntuuko se jäädä noin selkeä? Ei, kyllä nyt pakko sanoa, että tulos vähän valehtelee, että siihen meidän ensimmäisen maaliin asti me oltiin aika lapaisia tänne. En tiedä johtuiko jännityksestä, varmaan johtui jännityksestä. Mutta sitten kun saatiin se eka maali tehtyä, niin se vähän rentoutui ehkä se meidän pelaaminen ja sitä kautta sitten saatiin tehtyä maaleja. No mitä mieltä veskarin Kari Piiroinen oli tänään ihan ok? Kääri joo, ihan ok. No niin, ei muuta kuin tästä palautumaan ja sitten huomenna taas mennään. Kyllä. Kiitos. Olipahan finaalisarjan alku. Jos suomalaisessa jääkiekossa on kaivattu vauhtia, on kaivattu maaleja, jotenkin semmoista menoa, meininkiä, hattutemppua, niin sitä tarjoilee meille tässä finaalisarjan ensimmäisessä ottelussa liigan 10. ja 12. pienimmillä pelaajabudjeteilla operoivat Kalpa ja Saipa. Ja Saipa vei vielä voiton täällä vierasottelussa Kuopiossa selvin lukemin. Ottiks kuinka jykevän komennon Saipa nyt tästä finaalisarjasta tällä voitolla? No mun mielestä otti, varsinkin tää viimeisen erän näytös sitten, tai oikeastaan sen toisen erän 2 salamaalia, niin kuin siinä Heikkilä sanoi haastaa, ne vapautti Saipan. Et sen jälkeen tuossa vikaserässä niin se rupesi menemään ja yhtäkkiä peli kulki on niitä haluat voittaa kamppailuja. Toinen erä, siinä oli se Kalpan momentum, se eka vartti, et ei ole ehkä ihan samanlaista tehokkuutta, toka Piiroin oli ihan jäätävän hyvä, mutta ei ollut ihan samanlaista tehokkuutta, mikä Saipalla olisi tuossa maalipaikoissa. Että kyllä tuo Saipa on sitkeä, miten se pystyy tulemaan aina sitten rinnalle ohi ja niin kuin huima joukkue. Ja sitten tämä viimeinen erä on ihan näytöstä. Että... Kyllä, ja heti siihen 3. erän alkuun tuli tämä Juuso Heikkilän maali, jonka Kalpa sitten haasto
Te olitte vähän sitä mieltä, että ehkä vähän tyhmä haasto. Ihan vähän. Se on ensin lekkas kohelta, eli hän läiskii tuo hyökkäjä tuo maali ulkopuolella. Sitten vie hönö haasto siihen, eli 3-1 ja heti perään 4-1. Niin nyt Kalpa vähän itse sättäisi tässä. Yrittikö hakea sillä jotenkin semmoista, että reagoidaan ja... No varmaan joku, se oli niin kuin, että jotain tarvii tehdä, että oli tuo Saipa erä, että niin ainut miinus tuossa tosiaan Saipalla tuosta erästä 2 tarpeetonta jäähyä, Kalpa sai sitten yhden ylivoimaali, että ne pitää saada pois niin kuin Saipan kannalta, että turhaan edes niin kuin antaa mahdollisuus vastustajalle päästä mukaan peliin. No mitä muuta näistä joukkueista nyt jäi käteen? Ainakin se, että Juuso Heikkilällä näyttää olevan aikamoinen kevät menossa. No joo, se kakkoserä oli kyllä outo, eli Kalpa hallitsi totaalisesti 15 minuuttia ja sai siitä sen palkintomaali. Ja sitten 16 sekuntia 2 maalia. Saipa toiseen päähän ja täysin uusi peli ja täysin uusi sarja. Niin ja mä miettin vielä mitä Heikkiläkin sanoi haastattelussa jännitystä alkuun. Mun mielestä siinä ekassa erässä oli ihan selkeitä jännitystä, kiekot pomppi, semmoista ei ollut saipamaista peliä, ettei ollut niin yksinkertaista. Mut sit kun se poistui, toi vapautuneisuus, miten se lähti menee ja yhtäkkiä on itseluottamus. Kyllä mä niinku jäin miettimään sitä, että pystyykö tuo Saipa oikeasti pysäyttämään. Olihan siinä Kalpalla hyvin just miten niinku selkeästi lukenut, miten Saipa pelaa, että rännit pois ja nää. Mutta tää on kuitenkin kamppailupeli viime kädessä. Että mitä se voitaisiin 1-1 kiekon kanssa ilman kiekkoa. Yleensä se joukkue voittaa pelitavasta riippumatta. Kyllä Saipaiset tuossa vikaserät varsinkin, kun ne sai sen fiiliksen päälle, niin kyllä se saipalaiset tuli hyvin usein kiekon kanssa pois. Niin ja Kalpa taas ei jotenkin löytänyt siitä omasta pelistä kiinni tässä kolmannessa erässä. Väsähtikö siellä kalpalaiset vai mitä siinä niinku tapahtui? No ei he vaan päässyt millään lailla saanut puristettua. Tämä Kantterin maali antoi heille vähän eloa siihen, mutta ei siitäkään oikeastaan lähtenyt minkäännäköistä takaa. Niin on mielenkiintoista. Paljon puhuttu siitä Saipan kovasta luistelusta, kovasta harjoittelusta. Nyt kun huomenna peli, kiva nähdä se, että miten se rupeaa korreloimaan. Kuitenkin molemmilla joukkoilla aika paljon kuormaa jo takana. Vikaara selkeästi Saipan, olisiko väsymystä vai oliko se henkinen vaan, niin kun Saippa sai ne salamaalit, menikö Kalpa siitä niin kun, vai jos sinne henkiseltä on, vai onko siinä fyysistä. On kiva nähdä huomenna, niin kun, onko se Saipa, että luisteleeko ne yli vai pystyykö Kalpa sitten siinä fysiikassa myös vastaamaan nimenomaan kamppailuista takakarvaa. Että olihan tuossa vikaserräkin Carter takakarvassa todella hyvin. Että kyllä siellä on voimaa, että paljon se on myös päästä kiinni tietysti. Tässä nyt vielä sitten haetaan asetelmia tuossa erään lopulla Huomiselle, joka tulee tosi nopeasti. Otetaan vielä tiiviisti kiinni siitä, kumpi menee Kalpan huomenna maaliin. Lekkakselle kuitenkin pääsi aika paljon maaleja tässä finaalisarjan alussa. Niin, se on oikeasti mietinnän paikka ja tämmöisessä tilanteessa voi olla, että he on totta kai oppinut kaikki toisensa tuntee, että haluuko Lekkas pelata vai tuntuuko Lekkakselta itse. Semmoinenkin kysymys on hyvä ja jatkolla on hyviä kokemuksia tästä. Miten kuvailisit koko ottelua vielä sieltä alusta asti? No, vastustaja tuli aika kova alussa ja mun mielestä pidettiin hyvin vastustaja pois kovilta maalipaikalta ja tehtiin vaan maalin. Et varmaan kuuluu vielä, mutta Juuso Heikkilä sanoi haastattelussa, että kuvaili omaa kenttäänsä, että helppo siinä pelata, kun kaikki ollaan divarimiehiä. No joo, ne on vähän ottanut se oma statuksen siihen, mutta aika hyvin kenttä pelaa, jos mitä Henke teki 3 maalia, niin aika hyvin menee. Tosiaan Heikkilä nousi maalipörssin kärkeen. Miten sä kuvailisit häntä pelaajana ja hänen paikkalaukausta? Tosi hyvä pelaaja, että se on vähän ilkeä laukaus ainakin mulle tulee treeneissä, että semmoinen aika tarkka ja kova, että tosi hyvä pelaaja. Finaalisarja 1-0, mitä sä ajattelet huomisesta tällaisen voiton jälkeen? No, ei oikein mitään muuta kuin, että lähdetään vaan himaan ja koetaan palautua ja huomenna taas uudestaan. Kiitoksia. Kiitos. Meidän ykköstähti se paljastetaan nyt. Illan ykköstähti tässä Kuopion finaali-illassa on kukas muukaan kuin hattutempun väsännyt Juuso Heikkilä, neloskentän äijä. No hän on tämmöistä haljennut nakkiosastoa, eli mitä hän on kuvailtu ihan sieltä syksystä asti, niin naama virneessä joka päivä hallille. Hän on ylpeä, hän on iloinen siitä, että hän on saanut mahdollisuuden olla liigajoukkueessa ja käyttänyt se kaikin puolin hyväksi. Ei ole tarvinnut motivoida, kiinnostaako sua, vaan joka päivä niin tehnyt hommia sen eteen ja kehityskaari on ollut hieno ja sitten jääkiekko
Jumalat antaa sitten tämmöisiä palkintoja. Tämmöiset kaverithan sytyttää myös sillä omalla suhtautumisellaan ja puheellaan niin joukkuetta. Et nehän on vaatimattomat jätkät, jotka pelaa huipusti, ne on aika suosittuja. Ja mitä sanotte tästä tilastosta? Juuso Heikkilä pelasi vähiten minuutteja tuosta Saipan porukasta, alle 10 minuuttia tänään. Aika kova tilasto, mutta oli kyllä huimaton haljan nakkiosa. Oli hieno verta, mutta on ihan Heikkilä. Taas nostaa näitä muitakin esimerkiksi kenttä. Klintruppia ja niin se on koko kentän juttu kuitenkin aina, että tämä Saipan neloskenttä on läpi playoffia todella hyvä.